sarjakuvassa näyttelijöiden ja ympäristöhallinta on täydellistä. Sen kun piirtää mitä tarvii. Elokuvassa homma on huomattavasti hankalampaa. Kohtauksesta toiseen pitää säilyttää näyttelijä samannäköisenä, samoin pukeutuneena, ympäristö samanlaisena, rekvisiitta paikallaan, mitä ei pidä muuttaa. Ja kaiken pitää tukea tarinaa. Ja elokuvan katsoja on hirveän nipo etsimään virheitä. Sitä paitsi, kun kuvassa esiintyy muutoksia, elokuvan katsoja tietysti luulee, että ne kuuluu tarinaan ja että ne pitääkin huomata. Sarjakuvaa piirretään ja piirtäminen on huomattavasti karkeampaa resoluutioltaan kuin elokuvaaminen. Ja katsoja, lukija ottaa tämän huomioon ja antaa anteeksi, joustaa.